se ei kun Pohjois-Afrikan juttuhan meni silleen, että Sä kävit Tunisiassa. niin kävin. Kerro Esältä, jos jää vihille mennä, niin lähti siihen hiematkalle. Mä sitä voihan me lähtikin. Mitenhän se sattuu tulemaan työnantajalle. Hiehän on sinun työnantaja. Mä sanoin, joo, mutta kuka sä lähtit sinne meille sitten mukaan, kukahan tää maksaa? Siis niinku matkan maksaa, niin sanoin, että kyllähän se on semmonen homma, että kyllähän sinulle Santtu pitää kyyti saada sinne ulkomaan matkalle, eihän se ole missään käynyt. No ainahan me missään käynyt ja no mentiin siihen tilanteeseen, soittaa mulle tuo toimittaja Kero. No, Hesarissa siihen aikaan, Helsingin Sanomissahan se töissä oli. No miestä voihan mie lähti mukaan, mutta kun mulla oli oikein hirmu paljon rahaa. No kyllähän sille 30 markkaa antoi siihen, että pitää se matka maksaa. Ja mies, no hyvä on niin. Mies soitin äitikälle sitten sitä, että ei sulla olisi äiti mulle vähän matkarahaa. Pitää se 200 antaa sit, jos se niin etelä on mennessä ulkomaailmista. No sinne asti. No, eihän se 200 taas mennä jo perkele Savonlinnan viinakauppaan. No eihän siinä kun vekselin vääntö tuohon laatiin ollut siihen aikaan Punkaslammessa tuo pankinjohtaja, minä otin 600 markan vekseli saatana. Väänsi siihen ja mie kysyin siihen takkuu miestä saatana ja Pitkäsen Lassi pisti toisen nimen ja pistiköhän meidän Jussi toisen nimen siihen. No Pekkuli väännettiin ja sitähän sitten tietysti monta kuukautta sen jälkeen jouduttiin niinku uusimaan ja vääntämään, mutta tulipahan tuo hoidettua pois. Mutta yksi asia minun jäi niinku siinä hommassa harmittamaan, kun pestiin lentokoneeseen ja mentiin sinne sitten niinku sinne Tunisian puolelle, niin eihän sitä niinku selveä viinoa sano päiviäkään, niin piti ottaa niinku apertatiivia, vaan viinin puolta. Mutta yhtenä päivänä me tuohon Esa sanoi, että eiköhän me oteta autoja, mutta kun eihän meillä kummallakaan ollut siihen aikaan ajokortti, niin se joutui se hääpari ajelemaan. Meillä taisi mennä 3 päivää se hääpari joutui ajelemaan. Me otettiin punapinta takaa penkillä ja sitten kun ne lykkäsi viimeiselle minut siihen hotellin kuppelle, niin herranen aika, miten sinne käy? No mites? No siinähän käy sinne, että Anttilan kuvaryhmä sattui olemaan paikalla. Ja mie sinne perkele kaiken pumpulitakkineen sinne pääkuvaa saatana. Ja se varmasti vittu kyllä löytyy kuule tuolla Hesarista. Tai Anttilan kuvastosta. Mikä niin, no oli? Niin, vuosi oli, en mies vittu muistan, mie olin kyllä, silloin mie taisi olla silloin vittu 4 viikkoa niin humalassa. Oho. Haittako? Ei.